Mulla tulee ihan ekan mieleen semmoinen puheen sorina ja kokkailun äänet ja koti on niinku eloisa. Mä kuulen paljon naurua ja se tunnemuisto on se, että siinä hetkessä elämä on tuntunut onnelliselta ja kevyeltä. Paulusku on tosi nuorena, 16-vuotiaana jo lähtenyt maailmalle putiksen perässä. Se on aika kova maailma ja Pauluskin on tosi kovilla välillä. Äidinkeittiö on ollut turvasatama, sellainen paikka, missä pääsee kokonaan sitä jalkapallomaailmaa karkuun. Muistatko hei koskaan viimeksi nyt kaalipataa? Muistan. Se oli silloin just, kun mä olin muuttanut takas Suomeen. Oli hirveä kotiikävä, että olitte iskän kanssa oven takana. Kattilat kädessä. Muistan erittäin hyvin. Ruokikin maistuu vaan niin paljon paremmalta silloin, kun sen syö semmoisessa paikassa ja seurassa, missä haluaa olla. Et kyllä se taika-ainesosa on ne ihmiset siinä ympärillä.